Lasse on siis kirjoittanut hiihtävän hautaustoimiston veijaritarinan. Kannessa on kyllä erityisesti Paavo Lipposta muistuttava hahmo. Onko tämä poliittinen salaliitto? Se on salaliitto, mutta se on kannen tekijä salaliitto minua vastaan. Tuota ei tilattu Lipposen näköiseksi. Tuliko tilaamatta ja yllätyksiä? Tuli tilaamatta ja yllättää ilman muuta. Se on hieno kansi. Tämä siis perustuu väkevään ja vahvaan tarinaan, jossa, kuten itse sanot, tempputyöllistetyt sankarit, Pirine ja Hippi, perustavat elämyksellisen hautaustoimiston. Mikä se slogan olikaan? Tee viimeisestä matkastasi ikimuistettava. Meillä ihmisillä turhamaisuus ulottuu kovin usein myös tuopuoleiseen. Me tiedetään, että hallitsijat on kautta aikojen määränneet, että mitä heidän mukaansa laitetaan, aseita ja kalleuksia. Egyptissä on aika komeat tämmalliset hautamuistomerkit. Mutta ihan tavallisetkin ihmiset miettii aika usein sitä. Tuolla Itä-Suomessa olen käynyt hautajaisissa, jossa sanotaan, että ottakee pipaaria, ne on vaina itsensä leipomia. Jolloin siis on ajateltu sitä jo. Ja määrätään virret, mitkä veisataan hautajaisissa niin, että vain ne ottaa osaa omien hautajaistensa suunnitteluun. Ja tässä nämä kaverit keksii tämän turhamaisuusulottuvuuden. Ja sitten heille valikoituu vähän tavallista varakkaampaa väkeä tietysti asiakkaaksi, jolla on varaa konstailla viimeisellä matkalla. Mutta Jaakko, oletko sä kirjoittanut matkakertomustasi myötä, nyt kun kirjoitit niitä uusiksi, vuodesta 1983 saakka muuten kunnioitettava veto, oletko sä kirjoittanut elämänkertasi? Joo, mä itse asiassa tajusin sen just siinä, että mä laitoin työhuoneelle, mä oon kirjoittanut matkosta aina, ja sit mä laitoin työhuoneella, mulla on sinne pitkä vanha kuivaushuone, joka on työhuone, niin siinä lattialle ne kronologisen järjestykseen, en siis siinä järjestyksessä, kun on ilmestynyt tai niitä on kirjoitettu, vaan miten ne on tapahtuneet. Ja ne on kirjoitettu eri järjestyksiä, sit mä täysin yhtäkkiä, että jumakautta, tässä ne on siis oikeesti mun pienoiselämäkerta. Nää jututhan on vähän niin kuin televisio-ohjelmia, että ne on sellaisia räiskyviä, hauskoja, niin pyöritään yhden asian ympärillä, hyvän tuulista, kivaa, vähän liikuttavaa ja sellaista. Niin, ja sitten loppuu johonkin kivaan nostatukseen. Niin tässä kirjassa nämä jutut on samanlaisia, mutta sen jälkeen se teksti muuttuu siniseksi, siellä on pieni lentokoneen kuva, ja sen jälkeen mä keskustelen kahden kesken lukijan eli teidän kanssa. Eli mä kerron, että mitä oikeasti tapahtui, mitä näille ihmisille kenties kuuluu tänä päivänä, ja näin poispäin, ja mitä mua odotti, kun mä tulin Suomeen. Ja että siitä tuli oikeasti semmoinen aika liikuttavakin oma elämäkerta. Ihan kamala sanoa, että kun lukee omaa kirjansa, niin sitä aina vaan niin kuin liikuttuu. Ei, toi on ihan arkipäivä. Mä oon aina sanonut, että keski-ikäisen laulun tekijä tunnistaa esimerkiksi siitä, että hän kyynelettiin omia lauluja esittäessä itse kuuluu. Se on ihan totta, kun minä ensimmäisen kerran, kun Laila Hirvisääri silloinen, eri nimellä kulkeva, kun hän sanoi, että mieko aina niin itken, kun minä tapaan jonkun minun kirjahenkilön. Niin olen huomannut nyt saman ilmiön itsessäni. Ei se niin helppoa ole. Joo, mutta nyt älkää saako väärää harhakäsitystä siitä, että toi olisi jotenkin surullinen kirja päinvastoin. Tämä on aina hyvin tämmöisenä tasaisena ja ilottomana ihmisenä tunnettu Vappu Pimiä luki sen ja sanoi, että hän tippui tuolilta ekan sivun aikana. Että kyllä siellä on riemukkaatkin hetkessä. Se on totta. Nämä molemmat kyllä pudottaa tuolilta. Että siis tämä on muuten erinomaisia joululahjakirjoja, kannattaa hankkia itselle ja omaisille usein kappaleen, että menee Tapaninpäivä kuohuiden yli.